video. Niin. Aloitatko tän video? Mä. Niin, sinä. Just sinä. No niin. Se kuvaa Suomea. No ei. Tosi hyvä. Ja ammattilaisilta. Oi. Kalassa keskellä aamua. Mä laitan sulle 1 000 000 viestiä, sit vasta mihinkään. Olit se nukkumassa? Miksi sä et vastannut? Äijä, mitä vittu? Se äijä nukkuu 12. Eiku ei. Kalaa perhana oli kiinni. Mä sain tän painun. Matoja. Nää oli sakillimaisia, kun tämä äijä oli jättänyt. Ui vittu. Oh no. Mitä? Tää katkes. Kattokaa, tää katkes. Ei helvetti. Kenen on toi? Markon kai. Kato tätä. Toi katkes toi vihreä juttu. Haittaako se? Haittaako se paljon? Kunne. Tää? Hetkinen. Mitä kello? Mulla tää mun koho vaan makaa, koska mä otin painon pois, mutta ei se haittaa. Koska toi mun paino vetää sen. Siis mulla oikeesti oli, siis tää meni paskaksi. Ei perse, silmä. Ei jumaa. Ei jumaa. Hetkinen, mulla oli kaloiskokin. Tää käy nykkimässä koko ajan. Ei viitä, eihän täällä ollut mitään. Miten sulla näki koko ajan? Ei mulla syy. No, mulla ei myöskään. Tää on ihan ferkeä niinku mitä se nyt sanoo. Ei meillä kummallakaan nyvi. Tähän on hyvä paikka sitten. Ei helvet. Jimi. Tää oli mun selässä kiinni toi mato. Hyi vittu. Mä en saa heittää enää oikeesti. Mihin mun taidot yhtäkkiä katos? No se varmaan johtuu siitä, että tää on 4 metriä pitkä, mutta en sitä tiedä. Miksi se on tollain yhtäkkiä? Ei olekaan kalaa. Mulla ei. Mulla ei ollut kalaa. Tää on laatukontenttia. Tosi laatukontenttia. Aivan laatuparhaita kontenttia. Mun oihkonen eiliset tyypät pariskunnan, joka antoi mulle mun lompakolle vissu. Se mun oman lompakon vissu. Siis onkin. Muistatko? En. Mulla on yhtäkkiä. Saan mä koklaa heittää siihen sitten? Ei ole, ei. Sä just sanoit, ei riittänyt. No joo, mutta kai nyt saadaan sitten heittää muutakin spoteille. Ei oo kenenkään omat spotit. Anna mäkin koklaan heittää. Mä heitän nyt tuohon. Ei se... Ja sun siino tulee tähän mukaan. Ei tuu. Oi vittu. Ei se... Mitä mulla oli kiinni? Kala. Miksi mun mato näyttää tältä? No siis tää on purosta varmaan aika paljon. En mä se nähnyt miltä se näyttää, näytäpä uudelleen. Hei, anna mun koklaa siitä. Hei, oota nyt hetki, anna mun koklaa. Aina sitten vei. Pystyt. Jää sinne sinut vyöpyy. Siis tää painaa aivan saakelisti tämä. Saat sä tietääkin paljon tää painaa? Mitä vittu? Kato paljon tätä on jäljellä enää. Se söi tän koko homman. Se söi melkein tän koko homman, kattokaa. Mistä se vittu? Kattokaa. Tää oli aivan äsken niinku aivan jäätävän iso ja se söi sen kokonaan. Mitä vitsiä? Mitä? Se söi tämän melkein kokonaan oikeesti. Kattokaa siellä. Mä en tiedä mistä mun kannattaisi pitää kiinni tätä, että ei mene rikki enää enempää, mutta... Menikö sulla menee? Meni, ei vittu, siinä oli visu perskele. Uusi kirosna, perskele. Opettajat ovat koulussa, jos Olikohan se monsteri? jos te sanotte perskele koulussa ja opettaja sanoo, että älä kirroile, niin nää voit sanoa siihen, että Mitä tää tuuli vielä? sinä teit tuon. Oota nyt. Älä sinne. Mä en tee mitään, se on tää tuuli. Takaa. Sitten mulla on kalaa kohta, niin mulla on polttereissa. Pistä alemmas.
mutta siinä on iso ongelma. Ei se on mun ongessa, kun siinä oli se paino, mä otin se irti siihen jäi tuo. Joo, mutta se on munkin. Se on mulla kiinni myös. On Sima siinä kiinni. Onko se nyt irti? Onko se irti? No niin, kiitos. Mistä tää jumistettu lumppu? Nyt tuuli loppu, nyt voidaan heittää. Joo, niin loppuu ihan varmasti. Vielä kyllä tuulee kyllä, mutta... Joku nyt vittuun sitä lumpeesta ihan oikeesti. Jimi, voiko mennä ottaa tuon lumpeen irti? Please vaikka. Jimi, please. Lähtikö se? No niin, kiitos. Tässä on vielä lumpeensa irti. Joo, nyt et heitä. Tämä on ihan tuossa. Ai, soota. Eiks mun pitäisi olla tuolla mun omassa skuupissa? En minä tiedä. Jos nää haluat olla täällä, niin voisin olla täällä. No menen tänne mun. Ok, moro. See you later, alligator. Mistä? Mistä täältä? En mä näe. Ootas hetki. Moro. Sano jos tulee kalaa. Sano jos tulee kalaa, niin tuu tänne. Mitä vittua? Nyt on random. Nyt on kyllä random. Nyt on niin random voi vaan olla oikeesti. Nyt on olla niin random. Kyllä niin random oikeesti. Te ei ymmärrä mitä random tuolla toikseen jo. Tässä on tuolla